No niin, ja morjesta kaikille, teillä voi tuuttaa pyötä tässä videossa. Päätään kerran FIFA 22. Ja tänään me tullaan avaamaan vähän paketteja, eli tänään mä sain ton tän pre-orderin kokonaan silleen, tai tän Ultimate Editionin silleen, mä sanoin FIFA Pointsit. Eli tänään me pystytään pelata tätä toivotaan, että paketteja noilla FIFA Pointseilla. Ja me ei tulla varmaan käyttää ihan kaikki noilla FIFA Pointseilla, ja totta 650, ehkä joku, no ehkä joku niinku 102 tonnia noin, koska tota, mä haluan säästää kumminkin niinku seuraaville paketeille, tai paketeille food draftille tai tämmöisille niinku paket niin seuraaville paketeille tai food drafteille tai mitä ikinä, niin sen takia mä kuitenkaan, että kaikki tuu käyttämään FIFA Pointseja, et joo, ei tosiaan nää tuli sitten Ultimate Edition pre-orderista. Eli tota joo, eli tänään me tullaan avaamaan vähän FIFA Pointseja näitä 7,5 tonnin paketteja, ja myöskin sen takia mä en käytänyt kaikkia, koska mä ehkä otan tuohon OTV:hen niinku OTV:hen ois ehkä niinku mä pitäisi ehkä käyttää ne kaikki, niin kun säästän sen OTV:hen, mutta sen takia mä ehkä säästän niinku puolet sinne, eli joo. Eli nyt tosiaan me lähdetään avaamaan tämä. Voidaan katsoa nämä preview-paketteja aina, mutta kyllä ostetaan nämä myös. Tosiaan käytän noin kaikki meidän coins, ei kaikki FIFA Pointsit, mutta siis suurimmat puolet. Eli siis mä käytän sitten ne OTV:hin sitten loput. Loput sit käytän, OTV kyllä on tosi lähellä, joten se sinne sen puoleen mitä hätää. Ihan kohta siis, niin FIFA Pointsit. Pitkästä aikaa, mä en ole pitkä aikaa ostaa FIFA Pointsilla yhtään mitään, paitsi tässä FIFA mä ostin kyllä food drafteja, mutta tosiaan tää tuli vaan niistä tosiaan siis niin pre-orderista, tietenkin mä maksan siitä myös, että mä saan vähän parempaa tavaraa, joten joo. Oikeastaan se iso juttu oli vaan se, että mä saan tähän 3 päivää ennen, se oli se oikeastaan, missä mä ostin sen. Tietenkin totta kai mä olisin kyllä muutenkin, tai no siis, niin. Jos se tota FIFA Pointsia, mä olisin ehkä miettinyt vähän enemmän, mutta joo. Joo, buybackia vaan. Toinen paketti ei ollut mikään erikoinen myöskään. Se on 2200, avataan sijaan sitä tämmöstä. Niin se olisi ihan hyvä. Tosiaan tästä tulee säästän loput sit fiavointsit sitten tonne. Mikä tää on? Tolle OTV:hen. OTV promoon sitten. Siitä menee vielä hetken aikaa ennen kuin se tulee 3 päivää. Tulee ensimmäinen päivä, kun tää peli kokonaan julkaistaan, eikä tälleen pre-order Ultimate Edition jutussa. Niin silloin perin ensimmäinen, onks tää, eiku tää toiseksi iso rating, joo, me ison oli se 81 QEDES, ja joo, sieltä on tosiaan perin. Tosiaan, niin, suhteessa olikin, niin olis ehkä fiksu, että ehkä olis fiksu, että niinku ottaisin OTV, kaikki paketit säästää sinne, mutta en mä oikein jaksa, mä otin jonkun tämmösen lainapelaajapaketin, mistä saa joku lainapelaajat. Lainapelaajat, täältä tulee, mikä lainapelaaja se on? Tää ei oo lainapelaaja. No okei. Okay. Saatiin Tony. Ja tää on myös Walkout. Ensimmäinen Walkout. Tää ehkä, mä en ehkä voi nimetä tätä ensimmäinen Walkout, koska tää on Guaranteed Walkout. Guaranteed Inform, joten tässä on aika isot säätä sana Walkoutti. Voisin mä tietenkin nimetä, että tästä ei tule yhtään mitään muuta, mutta en mä varmaan kummiskaan. Tosiaan tässä tulee lainaajin Mbappe, varmaan laitan se heti tiimiin. Ja Tony tosiaan. Jos joku tietää, niin miksi, mutta miksi tuossa on toi tähti? Miksi tuossa on tuo tähti? Mä en oikein tiedä, miksi tuossa on tuo tähti, kun muissa informeissa nimittäin ei ole tuota tähteä. Ja täältä sitten tulee hyvin lagaava lainapelaajapaketti, ei kyllä mikään erikoinen. Aha, mä otin vaikka, näkään se oli untradeable, no aivan sama. Ei hitto, se oli laina untradeable, no. No sitten tosiaan lähdetään avaamaan lisää paketteja vaan noitten surkeiden, tai tuon surkeen paketin jälkeen. Tai no en mä tiedä, Tony ei ole mikään huono. Kyllä mä voin laittaa se vaikka vaihtopelaajaksi, koska, eikö hetkinen. Niin Brentford nykyään on valioliigassa. Se oli muuten hyvä. Mä vastaan siis vasta, että sehän menee mun tiimi aika täydellisesti. Ei muuten meekään, kun mä muistan just mun tiimiä. Jos joku ei ole tosiaan nähnyt vielä mun tiimiä, voin näyttää näitten pakettien jälkeen, koska niin, se on ihan, se on pikkusen muuttunut. Mä oon tässä striimeissä pikkusen muunnellut sitä ja teet tämmösiä pieniä vaihtoja, ja kun mä pelon matseen, niin hankin saanut vähän coinsia siitä ja käyttänyt siihen niin kuin, muuttamiseen. Joten kyllä se näyttää paljon, tai aika paljon erilaiset kuin viime videossa se mun sain mun ekan. Hei, tää on taulut. Mikä taulu se on? Se on Coates. 83 rating ei oo mikään huono. 83 rating on kuitenkin tosi hyvä 7,5 tonnin paketista. Olisiko tää joku 5-7,5 tonnin paketti, niin on ihan hyvä. Ihan hyvä. Joo. Eli tosiaan, tätkeen 3900, kyllä mä tässä aika paljon vielä voidaan avata näitä, että siinä mitään ongelmaa. Saada vähän klubia täytettä ja se tälleensä. Ja tosiaan, jos joku ei oo kattoo mun striimejä, niin niitäkin voi aina katsomaan. Mä striimailen silloin tällöin, viikonloppuisin yleensä aina. Ja sit arkisin saatan tehdä striimejä, se on myös silleen, että miten jaksaa, mutta ainakin viikonloppuisin perjantaina sekä lauantaina striimailen. Silloin on 8-7 aikaa, eli jos haluatte niitäkin tulla näkemään, kun mä teen tiimiä tai pelaan matseja tai jotain tämmöstä, niin voitte tulla ilomielin, se oli hauskaa. Ja täältä tuli tosiaan Dumfries, meidän 82 rating, tää on toiseksi iso rating tähän mennessä, jos sitä Tonya ei siis lasketa.
iso rating oli siis se Coates 83. Ja vasta yksi taulu, että se on ehkä vähän huono, mutta ei se oikeastaan mitään haittaa. Ei se mitään haittaa. Ja täältä tulee taas, se on Gedson Fernandez. Ihan OK-kortti, ihan OK-kortti. Ei mikään maailman erikoisin, mutta oho, 81-83 rated rare player. Tätä kuitenkaan näköjään saa avattua tolleen, joten pitää avata tässä. Eli katsotaan, mikä täältä player pickistä tulee. Meidän ensimmäinen niinku kunnollinen player pick, ei kylläkään erikoinen, mutta joo, katsotaan katsomaan, mitä täältä oikein tulee. Vähän lagaava tämmönen, jos sieltä tulee Icardi, otan se, koska Kovacic meillä on jo, kyllä. Mulla oli tossa joku puhelin edessä, niin mä en tiedä miksi se oli kyllä siinä, mutta joo. Icardi otan sitten siitä, noin 83 rating Icardi. Kaksi ratingia tippui viime vuodesta, jos toi Blake hurisee tossa taustalla, niin sori siitä, mutta mä huomasin vasta, että se alkoi vähän hurisemaan tossa taustalla, niin jos se kuuluu, niin anteeksi, ei voi mitään. Hei, täältä tulee taas taulut, ja se on Volland, 83 rating, joka on kyllä aika... Siis se pelaa mun mielestä tosi hyvän kauden muistaakseni, jos mä oikein muistan, että se sai tosi paljon maaleja. Hei Correa, come on! Tää on mun tiimissä ja tää Correa on aivan hullu, tämä Correa. Siis se on aivan... Siis aivan käsittämättömän hyvä. Se on niinku oma lemppari tähän mennessä. Jos teillä on joku laliikapainotteinen tiimi, niin tää Correa kantsi hankkia sinne. Ja mulla olisi... No mä näytän sen tiimin kohta, niin saatte nähdä, mihin se linkkaa. Ja kun, ai niin, mähän näytin sen muuta viime videossa. Mut mun puolustus on kyllä muuttunut siitä viime videosta. Tää on kuitenkin 5,5 tonnia, joka on ihan mukavat coinsit. Pistän se tonne, koska sen hinta saattaa nousta sitten kun tää peli kokonaan julkaistaan tai tulee jotakin semmosia SPC:tä, mihin tarvitaan 83 ratingeja tai ylöspäin, niin ne hinnat tulee nousemaan aivan varmasti. Ja sit kun kokonaan peli julkaistaan, niin vielä enemmän. Ainakin uskoisin näin. Koska toi Correa suosittelee tosiaan hankkimaan se Correan. Correa maksaa 5 tonnia ja se on siis hullu. Hyvä dribbling, hyvä shooting, hyvä passing. Muistaakseni 87 dribbling, 85 pace, 83 shooting, muistaakseni. Oli näin. Ja siis on hyvä kortti, jos ette nyt tajunnut tästä alustuksesta. Eli hyvän näköinen kortti kyllä, suosittelen. Ja taas tulee taulut. Okei, no mikäs taulu se nyt on? Se on Chiesa 83 rating. Okei, ei mitään. Tosiaan, jos se tätä Tonya nyt ei lasketa, niin ei ole vieläkään, mä en ole vieläkään saanut ensimmäistä walkouttia, joka on vähän harmillista. Olisi ihan kiva saada se. Mihin mä asti mä sanoin, että mä avataan se 2200, sanoiko? No avataan se 2200, ihan sama mitä mä sanoin aikaisemmin. Niin 2200 on meidän Fiamontsi-määrä, mikä tullaan avaamaan tässä. Eli meillä on vielä aika paljonkin avattavaa. En jaksa laskea montako, mutta jonkun verran. En tosiaan nyt laske tässä, mutta tosiaan Volkautta olisi kiva saada tänään. Saan Pulisic 82 rating. Ei oo paha, ei oo paha. Mutta joo, olisi kiva saada ensimmäinen Volkautti myös näissä paketeista. Hei, Greenwood saattaa maksaa jotakin. Tai Pulisickin saattaa maksaa jotakin. Sen verran hyvät liigat sekä ihan nopeat pelaajat, niin saattaa. Pulisic maksaa, ei maksa kyllä yhtään mitään, mutta onko Greenwood minkään hintainen? No ei oo, okei, okay, ei sit mitään. Otan ne vaan kaikki klubiin ja sitten seuraavaa pakettia vain. 3000 tällä hetkellä, niin mä en jaksa laskea montako pakettia jää jäljellä, mutta jonkun verran. Tosiaan mä nyt näytän nää kaikki paketit, koska niin no, tää alku FIFA on semmoista, että mä en ehkä muuta ois näyttänyt, että mä oisin muuten leikannut nää, mutta tää on niin semmos alku FIFA juttu, että niinku kaikki haluaa näyttää, koska niin, joskus voi kuitenkin mennä tiimi vaikka mitä erikoisimpia pelaajia olekaan. Jos se kyllä haittaa, haluaa nähdä vaan parhaat pelaat, niin no, nyt ei kyllä tullut mitään maailman erikoista vielä. Maailman erikoisita yhtään vielä, mutta kyllä mä ehkä toivon, että noista meillä on kuitenkin vielä hetkinen 2600, on joku 3 pakettia tai 4 pakettia vielä avaamatta, niin tuota sieltä tulee ehkä hyvää. Ja tää on Brantti 81 rating, viime vuonna muistaakseni se oli joku 80, olisiko ollut vai onko sama rating, en muista. Zhang Noglu 82 rating noussut viime vuodesta kait. Mä en oikeesti muista melkein mitään, niin vähän vaikea sanoa. Mut joo, mä säästän noin loput FIFA pointsit noihin joko food drafteihin tai sitten OTV:hen, joka on kolmen päivän päästä, niin siitä on aika vähän aikaa vielä, niin sen takia mä haluan säästää sen sinne. Mut joo, tää tulee taas jälleen kerran. Tau rare-pelaaja, se on Johnny All, 78 rating, ei mikään erikoinen. Mä toivoisin, että tänä iltana tulisi jotakin hyviä SPC:itä. Mä en muuta oo kattonut tänään niinku koko, en oo ehtinyt, mä en oo kattonut koko mä en ehtinyt kattoo noita, tuliko mitään uutta live-juttua. Ei varmaan tullut, mutta katso kumminkin kohta. Tässä videolla siis. Hetkinen, jos mä ostan tää, niin mulla on 2400, eli tää on toka vika paketti kai, jos mä nyt lasken oikein. Suores 86 pace siis, niin se on ihan ok. 86 pace on ihan hyvä. Ja
No tää voisi olla joku hintainen, mutta sehän ennen pelasi tuolla Monakossa, niin se voisi mun maksaa vähän enemmän. Koska no, parempi liiga, kun tuo nykyään pelaa tuolla Kreikan liigassa, niin ketään ei se kiinnosta. Kyllä, ketään ei se kiinnosta. Onko tää suoraspiikan hintainen? Voisi olla jonkun pienen tonnin, mutta en mä jaksa. Kaikki vaan klubia sitten. Meillä on vielä tämä, onks tää nyt hetkonen? Onko tää toka vikapaketti? Koska jos vaan saa tää, niin se on 2250. Tää on vikapaketti, okei. Okay. Tämä on vikapaketti ja wow, mun ensimmäinen Libertadores tämmönen avaus. No, ei mikään erikoinen, mutta okei. Okay. Ei mikään erikoinen, mutta joo. Okei, okay. No joo, kaikki vaan ostan siitä nopeasti. Tämä on tosiaan oli meidän viimeinen paketti. Joo, aika nopeasti mentiin tämä, saatiin avattua kaikki. No, sitten lähdetään katsomaan tosiaan, avataan vielä tää, koska tää on preview-paketti, niin voidaan kyllä katsoa tämä, mutta ei osteta tätä enää. Ellei taas sit joku hullu, mutta ei ollut. Ei ollut mikään hullu, ja se oli kuitenkin Nani, uskoisin näin. LV ja Portugali veikkaan, että Nani se on. Jos taas ollut 82-81-83, olisi voinut jopa ostaa tämä, mutta en mä nyt säästän tosiaan ne loput FIFA pointsit sitten seuraavaan, tai OTV:hen siis. Vielä tosiaan mä voin näyttää mun tiimin kohta puolin, ja ekana katsotaan tämä, että onko tää mitään SBC:tä. Ja täällä ei ole mitään SBC:tä. Mut nää Hybrid Leagues ja sitten tämä Hybrid Nations voisi tehdä, koska nää ei oo mitään maailman vaikeampia. Mä voisin katsoa vaan joku tutoriali, miten nää tehdään, mut mä en nyt jaksa, koska näissä pitää kumminkin tässä pitää tehdä lojaltihommeli, ja tässä pitää tehdä lojaltihommeli, et saa nää paketit. Et kyllä myöskin joku videossa mä kyllä tuun tekemään nää kaikki, niinku avaamaan nää kaikki loput paketit, mutta en mä nyt tässä videossa jaksa. Mutta onko tullut objekteissa mitään erikoista? Epäilen kyllä, että on mitään niinku mitään pakettia, mitä mä oon uhtanut ottaa, kun mä otan ne. Mä en ikinä jaksa kleimaa näitä, mutta joku varmaan sanoisi, että kleimaan vaan, ei haittaa mitään, että mä kleimaisin, mutta en mä jaksa. Tosiaan tää video pleikkaa nyt, kun sitä käy, tämä on nyt tosiaan, FIFA on nyt oikeesti kokonaan mulla, että se ei oo mikään EA Playin trajali. Niin tää tosiaan näyttää mun tiimi. Itse tykkään tästä aika paljon. Tässä on muutamat semmonen ehkä, no ei oikeastaan kauheasti mitään huonoa tällä hetkellä. Guardiolilla mä en oo vielä pelannut yhtään, mutta 83 pace ei oo pakko olla aika hyvä. Mutta niin Correa, Joao Felix, Lemar kolmikko täällä tosiaan, Gaia. No tässä kyllä on muuttunut tää puolustus tosiaan aivan kokonaan, paitsi Sergio Asenjo, aika ei muuttunut ehkä. Mutta muuten tää tiimi on aika saman näköinen, että puolustus tosiaan muuttunut. Ja mä suosittelen kyllä kaikki tosiaan hankkimata Correa, jos joku ei tajunnut sitä vielä. Joao Felix vielä tossa ja toi, niin mukavat tämmönen nelikko. Joao Felix ei oo mikään paras kämi, mutta eikö hetkon, mitä mä pelutan tämän? Mä muistaakseni pelutan in-games, mä pelutan katsotaan sitä attacking. Formaatio, tossa näkyy, se on niinku Correa, Correa on LV, Malen on hyökkää, Lemar on tossa, Joao Felix, Cammy, Bellingham sekä Paku CM:nä ja Gaia, ihan peruspuolustus. Et joo, toimii kyllä ihan mukavasti, mutta mä lopetan ehkä tämän videon nyt tähän, eli kiitos kun katsoit tämän videon, muistakaa paitsi tykkää, että tätä kommentoida ei muuta, näe seuraavan videon parissa, moikka, moi!